Se on Ropi tässä moikka. Haluan tällä videolla jakaa muutamia ajatuksia. Sitten samalla tämä video on rukouspyyntö kaikille ihanille uskoville ihmisille. Että tämä rukouspyyntö, tai oikeastaan tämä videon aihe on semmoinen niin se itsetuntemus, mistä mä oon aikaisemmin jollakin videolla puhunut niin sitä itsetuntemuksesta. Ja tosissaan se ajatus siitä, niin tosiasia on se, että mä oon emotionaalisesti herkkä ihminen. Eli se mun luovuuden vapautuminen tai niin kuin luovuus liittyy siihen emotionaaliseen hyvinvointiin. Eli emotionaalisesti herkkä ihminen. Eli sitä niin kuin se emotionaalisen hyvinvoinnin kannalta niin kuin täytyy sillä tavalla suojella itseään tässä elämässä. Että sitten on myös niin kuin rukouspyyntö siihen, että mä niin kuin paranen, että mun emotionaalinen elämäni, mä oon niin kuin sen alueella toiminut väärin, koska mulla ei ollut sitä itsetuntemusta. Mä en ole toiminut sillä tavalla oikein niin kuin mun persoonani nähden, että en ole ottanut monissa asioissa huomioon niin kuin sitä mun emotionaalista herkkyyttäni. Että mä tosissaan pyydän niin kuin siihen rukousta, että mä kykenen jälleen hymyilemään, mä kykenen jälleen nauramaan. Että se vapautuu se mun emotionaalinen elämä. Siihen niin kuin pyydän rukousta, että koska mä niin kuin perusluonteeltani mä oon tunnepersoona. Ja se liittyy siihen emotionaaliseen elämään, se luovuus. Ja tosissaan, kun mä oon emotionaalisesti herkkä ihminen, niin mä pyydän niin kuin sitä Jumalan apua niin kuin siihen mun emotionaaliseen elämääni. Että mun tunne-elämä alkaa jälleen niin kuin toimimaan normaalisti. Mä voin niin kuin siinä Jumalan kanssa niin kuin tehdä työtä, myös se huilun kanssa, poikkihuilun kanssa niin kuin tehdä työtä siihen mun emotionaalisen elämäni parantumiseen. Että mä pyydän rukousta niin kuin siihen, että se mun emotionaalinen herkkyys, se tunteet voi niin kuin hyvin. Koska mä oon erittäin moniulotteinen persoona, mä oon erittäin syvällinen, eli erittäin luova, mutta se mun niin kuin suuruus on tavallaan kätketty niin kuin siihen emotionaaliseen hyvinvointiin. Että mä oon monessa suhteessa niin kuin, sillä tavalla niin kuin toiminut väärin monissa asioissa. Että mä niin kuin siinäkin pyydän tavallaan rukousta, että siihen tosissaan siihen mun emotionaaliseen elämääni.